Tervetuloa Suomenlinnaan, Ääresaart-museoon. Tämä museo on linnoituksen perustajan Augustin Ääresaartin kotitalo, virka-asunto. Ja tästä talosta on tänä päivänä enää puolet jäljellä. Krimisodassa elokuussa 1855 kävivät englantilaiset täällä pommittamassa näillä rannoilla. Ja silloin tämä talo, joka on osa tätä linnan pihaa, linnoituksen sotilaallista keskuspaikkaa, niin talosta puolet tuhoutui edelleen. Tässä on mainioita yksityiskohtia. Tämä on rakennettu osaksi linnoituksen puolustusta ja vieläkin toinen pääty rakennuksesta on kiinni puolustusmuurissa. Alkuperäisillä lattioilla ei enää kävellä. Nämä venäläistä punahonkaa olevat lattiat, ne on rakennettu vasta pommitusten jälkeen, mutta paljon löytyy nähtävää 1700-luvulta. Katsotaan kohta vähän lähemmin. Ollaan täällä Augustin Ääresaartin kammarissa, joka toimii samaan aikaan hänellä työhuoneena. Täällä on varmaan mukava lämmintä työskennellä. Tässä hänen kirjoituspöydällään meillä on muutamia mielenkiintoisia juttuja. Täällä on hänen kirjeensulkija sinettinsä, jolla lyötiin vaha sinetti kirjeeseen tunnuslauseena, suomen kielen sana, yksitottinen, joka kertoi luonteen vakaudesta ja jämeryydestä. Sitten on hänen opaskirjansa tuleville tykistöupseereille Anleining till skjutta bomber. Lisäksi kopioi hänen päiväkirjastaan, jota hän piti 1747 matkaillessaan täällä Suomen rannikoilla suunnitellessaan linnoituksen rakentamista. Siellä ranskalaisella tyyppikäsialalla on tehty huolellisia merkintöjä paikallismaisemista ja samalla vähän perustettiin suomalaista maisemanpiirtämistä. Tehtiin havaintoja karuista rannikkomaastoista. Ollaan täällä Ääresaartin kotitalon Förmarkissa. Förmark oli tämmöinen 1700-luvulla yleistynyt uusi huonetyyppi, vähän niin kuin olohuone tai salonki, missä kokoonnuttiin sitten yhdessä pelaamaan tai viettämään aikaa seurustelemaan. Ja tässä meillä onkin tällainen pelipöytä. Siellä on syvennykset rahoille tai pelimerkeille ja sitten tässä on omat mukavat paikat kynttilän jaloille. Ja tässä näyttääkin olevan tämmöinen herrasväki valmistautumassa pelaamaan varmaankin tuota kukkukorttipeliä, joka oli kovasti muotia. Ykköset on päällä, niin kuin tietysti asiaan kuuluu, vaikka täällä linnoituksessa saatettiin joskus ilmaantua päivällispöytää rakennusaikoina jopa villasukat jalassa ja ilman kalvosinnappeja, että sitä kyllä kovasti paheksuu.